Viime sunnuntaina katsottiin Salmien kirjan ensimmäistä lukua. Ja niin kuin lupasin silloin ja sanoin, niin tänä sunnuntaina katsotaan sitten sitä seuraavaa salmia, eli salmi 2. Niin meillä on tämmöinen pieni tauko Efesolaiskirjeestä ja katsotaan näitä kahta salmia. Ja syy, miksi nämä kaksi, tietysti voisi koko salmien kirjan mennä, siinä menisi sitten pitkään, mutta nämä kaksi salmia toimivat salmin kirjan niin kuin johdantona. Ja ne on erityisen tärkeitä ymmärtääkseen koko salmien kirjaa täynnä tärkeitä totuuksia. Mutta salmi 2, niin sitä lainataan useaan eri otteeseen Uudessa testamentissa. Ja me tullaan katsomaan muutamia niitä kohtia tässä tämän saarnan aikana. Mutta yksi kohta, missä sitä lainataan, on apostolien teot luku 4, jae 23-31. Ja aloitetaan siitä ja nähdään, miten tämä salmi liittyy alkuseurakunnan tilanteeseen ja miten he ymmärsivät tämän ja miten se antoi heille rohkeutta. Miten se antoi heille rohkeutta. Apostolien teot luku 4 ja 23 eteenpäin. Vapaaksi päästyään apostolit menivät omiensa luo ja kertoivat kaiken, mitä ylipapit ja vanhimmat olivat heille sanoneet. Sen kuultuaan he kaikki yksimielisesti korottivat äänensä Jumalan puoleen ja sanoivat, valtias, sinä, joka olet tehnyt taivaan ja maan ja meren ja kaiken, mitä niissä on. Sinä olet Pyhän Hengen kautta puhunut meidän isämme palvelijasi Daavidin suulla. Miksi pakanat pauhaavat ja kansat ajattelevat turhia? Maan kuninkaat nousevat ja ruhtinaat kokoontuvat yhteen Herraa ja hänen voideltuaan vastaan. Todellakin tässä kaupungissa kokoontuivat niin Herodes kuin Pontius Pilatuskin yhdessä pakanoiden ja Israelin heimojen kanssa pyhää palvelijaasi Jeesusta vastaan, jonka sinä olit voidellut. He tekivät kaiken, minkä sinun kätesi ja päätöksesi oli ennalta määrännyt tapahtuvaksi. Ja nyt, Herra, katso heidän uhkauksiaan ja anna palvelijoittesi puhua täysin rohkeasti sinun sanaasi. Ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän palvelijasi Jeesuksen nimen kautta. Kun he olivat rukoilleet, vavahteli paikka, jossa he olivat koolla. Ja he kaikki täyttyivät pyhällä hengellä ja puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa. Miksi mä aloitin lukemalla tämän, jos me puhutaan Salmi kakkosesta. Tässä, niin kuin huomasit, he siteeraavat salmia 2. Ja miksi he siteeraavat tätä? Ajattele, että just apostolit on päästy vapaaksi ja heitä vainotaan. Ja tässä jakeessa 29, niin kuin huomaat, katso heidän uhkauksiaan. Heitä uhkattiin suunnasta ja toisesta ja uskovia vainottiin. Ja heidän herransa Jeesus Kristus on ristiin on naulettu ja nämä hallitsijat Herodes ja Pontius Pilatus ja yhdessä muiden pakanoiden kanssa he menivät Jeesusta vastaan ja tekivät vääryyttä. Ja aluksi tietysti apostelitkin oli vähän hämillä, että miksi tapahtui näin ja miksi ne eivät ymmärtäneet, että näin tuli tapahtua. Mutta tässä kontekstissa just, että miksi he siteeraavat tätä salmia 2 ja miten he ymmärtävät sen? No ensinnäkin he ymmärtävät sen, niin kuin sanoisin, että meidän täytyy ymmärtää sen, salmi 2 on
profetia ja niin kuin messiaaninen salmi. Se puhuu Herrasta Jeesuksesta Kristuksesta. Se ei puhu pelkästään esimerkiksi kuningas Daavidista tai muista Daavidin jälkeläisistä kuninkaista. Vaikka tiettyjä asioita voi niin kuin, tietyissä asioissa he ovat niin kuin, miten sen sanois, varjona tulevalle, sille tulevalle messialle ja tietyllä tavalla sama he edustivat Israelin kanssa niin kuin johtajaa ja Jumalan tahtoa ja näin. Mutta salmi 2 puhuu siitä lopullisesta tulevasta messiaasta, ei vaan mistä tahansa Daavidista itsestään tai hänen jälkeläisistään, vaan siitä luvatusta. Messias isolla M-kirjaimella tai se voideltu isolla V-kirjaimella. Näin alkuseurakunta ymmärsi sen, näin kaikki nämä kohdat, missä Uudessa testamentissa viitataan tähän salmiin, ne aina ymmärtää sen Jeesukseen Kristukseen liittyen. Miksi mä painotan tätä? No koska on ihmisiä, jopa kristittyjä jossain määrin, jotka ajattelevat, no enemmänkin tietysti liberaalissa näkemyksessä, että jotenkin, että ei tämä ole mikään messiaaninen salmi, että tämä oli enemmänkin vaan liitty kuningas Daavidin valtakuntaan ja tätä salmia käytettiin niin kuin kun kuningas, miksi se nyt on, siis koronaatio, tai siis laitettiin, määrättiin kuninkaaksi, niin kruunajaisissa, että käytettiin tätä salmia, ja siihen se käytännössä vaan liittyy, että ei tämä ole mitenkään johonkin messiaaninen salmi. Jotkut uskoo näin, jotkut väittää näin. Mutta minä en usko näin, ja väitän, että Uusi testamentti ei ajattele. Uuden testamentin kirjoittajat eivät nähneet sitä näin. Sanoisin, että on mahdoton loppujen lopuksi ymmärtää salmi 2 semmoisessa, koska se puhuu jostain paljon suuremmasta kuin mistään pelkästään maallisesta hallitsijasta. Mutta se toinen syy, miksi mä haluaisin aloittaa tästä, on, että apostoli tosiaan ja alkuseurakunnan uskovat, heitä uhattiin, heitä vainottiin ja tapahtui kaikkea vääryyttä. Ja miten, kun sinä näet ympärilläsi ja katsot maailman tilannetta, olisi Suomessa tai maailmassa ja välillä ehkä ajatet, että miksi? Ja kysyt, että miksi vääryys valtaa alaa enemmän ja enemmän? Tai miksi uskovia vainottaa enemmän ja miksi on niin kuin vaikeuksia suuntaan tai toiseen liittyen, että kristittyen? Ja miksi jumalattomat tekevät tätä ja miksi he kapinoivat Jumalan säädöksiä vastaan? Miksi Jumala antaa kaiken tämän tapahtua? Niin. Voi hyvin helposti uskovanakin voi niin kuin lannistua, voi masentua, voi pahimmassa tapauksessa jopa siinä tilanteessa yksinkertaisesti unohtaa Jumalan. Niin kuin käytännössä unohtaa sen, että Jumala on Jumala ja hän hallitsee. Jumala hallitsee. Aivan sama, kuka presidentti on missä tahansa maassa, kuka johtaja, mitä tahansa loppujen lopuksi tapahtuu, Jumala hallitsee. Ja tämä salmi 2 muistutti apostoleja ja näitä alkuseurakunnan uskovia siitä. Ja siksi se rohkaisi heitä siitä, että tämä on Jumalan suunnitelma. Tämä on Jumalan suunnitelma ja Jumala tietää, että kansat, pakanat pauhaavat ja kansat ajattelevat turhia. Ja Jumala tietää, että he yrittävät kääntyä häntä kohtaan ja katkaista yltämö heidän kahleensa ja kaikki tämä kapina, mikä heillä on. Mutta loppujen lopuksi se on yksinkertaisesti vain naurettava kapina. Mutta tämä salmi antoi heille rohkeutta ja antakoon se meille rohkeutta, kun me katsomme sitä nyt enemmän. Niin katsotaan sitten salmien kirja, salmi 2. Tämä salmi, mitä tuossa kohdassa apostolien teossa lainattiin. Salmi 2. Luen sen tähän ja sitten katsotaan jakeelta läpi. Salmi 2. Miksi kansat kohisevat ja kansakunnat turhia ajattelevat? Maan kuninkaat nousevat, ruhtinaat yhdessä pitävät neuvoa Herraa ja hänen voideltuaan vastaan. Katkaiskaamme yltämme heidän kahleensa. Heittäkäämme päältämme heidän köytensä. Hän, joka istuu taivaassa, nauraa.
Herra pilkkaa heitä. Silloin hän puhuu heille vihassaan, kauhistuttaa heitä kiivaudessaan. Minä olen asettanut kuninkaani Sioniin, pyhälle vuorelleni. Tahdon ilmoittaa, mitä Herra on säätänyt. Hän sanoi minulle, sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin. Pyydä minulta, niin minä annan kansat perinnöksesi ja maan ääret omiksesi. Rautaisella valtikalla sinä ne murskaat, särjet kuin saviastian. Tulkaa siis järkiin ne kuninkaat. Ottakaa nuhteesta opiksenne maan tuomarit. Palvelkaa Herraa hänen pelossaan, iloitkaa ja vaviskaa. Suudelkaa poikaa, ettei hän vihastuisi, ettekä te suistuisi tieltä, sillä hänen vihansa syttyy äkkiä. Autuaita ovat kaikki, jotka häneen turvaavat. Siinä on salmi 2. Se alkaa tällä kysymyksellä, miksi? Miksi? Ja sanaa miksi voi tietysti käyttää eri tavalla. Kysymyksiä voi kysyä silleen, että haluaa tietää jotain tietoa, että saisi enemmän ymmärrystä johonkin aiheeseen ja jonkun niin kuin informaatiota lisää. Tai sitten voi enemmänkin retorisen kysymyksen, että miksi. Ja ei siinä edes odoteta vastausta, vaan enemmänkin se on tämmöinen, miten se nyt on, statement, siis väite tai sanotaan vaan. Ja tässä se ei ole niin sanotusti, että Jumala tarvii jotain tietoa, tai salmin kirjoittaa jotenkin tietoa, vaan se on enemmänkin, että miksi olette niin tyhmiä? Miksi olette niin hulluja? Niin kuin isä sanoisi lapselle, niin kuin minä voisin sanoa lapsille, että ne on tehnyt jotain ihan typerää, niin että miksi? Miksi oikeasti? Miksi te teitte tämä? Ja sitten en mä odota, että no koska en ruveta selittämään, että miksi ne, että, mutta yksinkertaisesti, että miksi te olette niin, tehnyt niin typerää? Ettekö te ymmärtäneet, että tämä on ihan typerä juttu, mitä te teette? Niin siinä muodossa on tämä kysymys, että miksi kansat kohisevat ja kansakunnat turhia ajattelevat. Ja itse asiassa tässä jakeessa mä tykkään, vaikka yleensä mä yleisesti sanoen mä en suosittele 9.2-käännöstä niin kuin pääraamattuna, mutta usein se joissain kohdissa myös kääntää jopa vähän selkeämmin ja paremmin. Ja sanoisin, että tässä kohtaa 9.2 on hyvä, se kääntää sen, että miksi kansat kapinoivat, kapinoivat, ehkä selkeyttää sitä vähän ainakin minulle suomen kielessä. Ja sitten, ja kansakunnat juonia punovat, kun taas Raamattu kansalle sanoo turhia ajattelevat. Mutta se kysymys on just tuossa, turhia ajattelemaan, se ei ole vaan, että he ajattelee turhia, istuu sohvalla, ajattelee vaan jotain turhaa. Se on enemmänkin, ajattelee jotain tiettyä, nimenomaan tätä juonien punomista. Eli he ajattelee, he suunnittelee, niin kuin nähdään tuossa seuraavassa jakeessa, he punoo näitä juonia ja kapinoi Jumalaa ja hänen Messiastaan kohtaan. Eli miksi? Miksi ihmeessä? Miksi te olette niin typeä? Ootteko te todella maailman kansakunnat ja kuninkaat ja ruhtinaat, oletteko te todella niin tyhmiä? Ja samaa voitaisiin sanoa läpi historian ja vielä niin kuin nytkin tänä aikana Suomen maassa. Voin sanoa, että Suomen hallitsijat, oletteko te todella niin tyhmiä, että te yritätte kapinoida Jumalan säädöksiä, Jumalan auktoriteettia kohtaan? Oletteko te todella niin typeriä, että te uskotte, että teidän kapinanne, että teidän juonet sun muut, teidän pieni suunnitelma, että se jotenkin onnistuisi maailmankaikkeuden luojaa kohtaan? Voitaisiin sanoa, että
kaikki maailman kuninkaat, niin kuin tässä jakeessa 2, kun sanoo, maan kuninkaat nousevat, ruhtinaat yhdessä pitävät neuvoa Herraa ja hänen voideltuaan vastaan, niin kaikki nämä kuninkaat, ruhtinaat ja kansakunnat ja kaikki mitä on, kun ne nousevat kapinassa Jumalaa kohtaan, niin se on, kun voitaisiin rinnastaa, Suomessa meillä on paljon hyttysiä kesäaikaa, tiedätte mistä mä puhun, mutta kuvittele joku väestön suoja, joku metalli, teräs, seinä, ovi tai joku niinku vahvin tämmöinen seinä, mitä pystyt kuvittelemaan, teräs, seinä. Ja sitten siinä on joukko hyttysiä, jotka yrittää kaataa tämän terässeinän. Se on vastaava siitä, miltä näyttää maailman hallitsijat, ruhtinaat ja kansakunnat, kun he kapinoivat Jumalaa kohtaan. Jumala tässä esimerkissä olen se terässeinä ja kaikki muut niitä muutamia hyttynen, joka yrittää kaataa tätä terässeinää. Se on naurettavaa. Se on naurettavaa. Ja tässä on saanan ensimmäinen pointti. On nimenomaan se, että tämä on naurettava kapina. Se on naurettava. Vaikka heidän mielestään, näiden kuninkaiden hallitsijoiden mielestään, tietystään ei ole naurettava. Ja itse asiassaan, jos ei oteta huomioon sitä, että ketä vastaan he taistelemaan, niin tämä ei olisi naurettava. Et jos ajatellaan, jos unohdetaan vähäksi aikaa se konteksti, että ketä vastaan tämä kapina on, mutta jos ajatellaan, että tämä kapina olisi yksinkertaisesti vain sinua kohtaan, tai meitä kohtaan, tai jopa meidän, sanotaan vaikka koko Suomen maata kohtaan, että kaikki muut maailman kansakunnat yhtäkkiä laittaa tykkinsä niin kuin Suomea kohtaan ja nyt, että nyt ja kaikki muut kansakunnat punovat juonia meitä kohtaan ja haluavat tuhota meidät, niin kyllä se olisi pelottavaa. Se olisi todella pelottavaa. Puhumattakaan sitten, jos kaikki yhtäkkiä meitä tai uskovia kohtaan tai meidän tätä pientä paikallisseurakuntaa, sanotaan koko Suomen hallitsijat kaikki ja yhtäkkiä, että hei, presidentti sanoi, että tuolla Tampereella on tuo pieni seurakunta, tuhotaan ne ja tässä on suunniteltu. Se olisi pelottavaa, koska se olisi meitä vastaan, jos se olisi vaan meitä vastaan. Tai se olisi pelottavaa, jos kaikki maailman hallitsijat nousisi Suomen maata vastaan, koska ne ovat suurempia, mahtavampia kuin Suomen maa heitä vastaan. Siinä tilanteessa se olisi todella pelottavaa. Siinä tilanteessa se olisi todella pelottavaa. Ja eikä siinä tilanteessa se ei olisi naurettavaa kapinaa, se olisi pelottavaa. Mutta se, mikä tekee tästä naurettavan, on nimenomaan se, että tämä kapina on Herraa ja hänen voideltuaan vastaan. Kuka on Herra? Herra. Herra on tuo ainut totinen Jumala, Israelin Jumala, Jahve. Jumalan nimi, Jahve. Minä olen, kuka minä olen. Ainut totinen Jumala, maailmankaikkeuden luoja, Herra. Siksi Raamattu kansalle kääntää sen noin isoin kirjaimin. Mutta se on tuossa takana, se hebrealainen sana on Jahve, Jumalan nimi. Häntä kohtaan he kapinoivat. Siksi se on niin kuin hyttynen terässeinää vastaan. Naurettava kapina. Miksi he sitten kapinoi Herraa ja hänen voideltuaan vastaan? Mikä on heidän motivaationsa? Jae 3 sanoo tuossa, he tässä niin kuin annetaan niin kuin sitaateista, että tämä on heidän niin kuin ajatuksensa ja niin kuin kommenttinsa. Katkaiskaamme yltämme heidän kahleensa. Heittäkäämme päältämme heidän köytensä. Katkaiskaamme. Heitetään pois köytä. Mitä kahleet tekee, mitä köydet tekee? Ne sitoo. Mitä sä teet, jos sä vihollisen tai jotain tai niin kuin vankilaan se laittaa kahleisiin tai telkien taakse tai köytetään jotenkin. Se on sidottuna ja se ei pääse tekemään sitä, mitä ennen teki. Niin tässä kansakunnat puhuvat, että Herra ja hänen voideltunsa, he ovat sitoneet heidät jollain tavalla.
Mitä se käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että nämä kansakunnat ja johtajat haluavat pois Jumalan auktoriteetista ja Jumalan säädöksistä, Jumalan vaatimuksista. He haluavat rikkoa, voitaisiin sanoa niin modernin kielen käytössä tai Suomessakin näin, niin Suomenkin maassa vaikka kuinka paljon poliitikkoja ja yleensä ihmisiä ja muuta, jotka haluavat katkaista kristinuskon kahleet meidän yhteiskunnasta. Sanotaan ehkä jopa ihan tollain saloin, että pois. Tai niin kuin Darwin ja kumppanit aikoinaan, niin he halusivat pelastaa, miten se nyt meni, niin pelastaa tieteen Mooseksen kahleista, Mooseksen kourasta. Siinä, mutta just tämä, että, niin kuin, että meidän täytyy jotenkin vapauttaa yhteiskunta, vapauttaa ihmiset ja se on, että vapauttaa Jumalan tästä auktoriteetista ja määräyksistä ja säädöksistä ja me saadaan vapaus, todellinen vapaus. No totuus tietysti on, että ei nimenomaan se on päinvastoin. Todellinen vapaus tulee nimenomaan silloin, kun me olemme alistuneita Jumalan auktoriteettiin ja säädöksiin. Ja nämä ihmiset, oli sitten nämä kansakuntien hallitsijat tai ihmiset tänään Suomessa, jotka ajattelevat vastaavalla tavalla, totuus on, että he ovat kahlittuna syntiin. He ovat synnin orjia. He ovat kaiken pahan orjia ja heillä ei ole todellista vapautta ollenkaan. Mutta he näkevät Jumalan auktoriteetin ja Jumalan säädökset tämmöisinä kahleina, josta pitää päästä eroon. Mutta hyppäsin yli tuosta yhdestä pointista, että kuka on tämä voideltu? Eli sanoin, että Herra on Jahve, Jumalan nimi Vanhassa testamentissa. Usein ilmenee tämä siis läpi Vanhan testamentin, tämän Jumalan nimi. Mutta kuka on tämä voideltu? Mitä tarkoittaa voideltu? No tämä sana, hebreankielinen sana, voideltu, on se sana, kun ajatellaan suomeksi, Messias. Messias. Se tulee, se hebreankielinen sana, tai suomenkielinen sana tulee sitä hebreankielisestä sanasta, Messias. Tämä on se Messias. Ja voidaan sanoa, että messiaita on pienellä ämmällä ja isolla ämmällä. Voideltuja on pienellä V:llä ja isolla V:llä. Siksi Raamattu kansalle painottaa tässä, ja se on tietysti vähän tulkinnallinen, koska se itse tekstissä ei ole niin kuin isoja pieniä kirjaimia hebrean tekstissä, mutta Raamattu kansalle esimerkiksi kääntää sen isolla V:llä voideltuaan, että se on viittaus tässä Jumalaan, se on viittaus Kristukseen, ja niin se onkin. Mutta se sana itsessään, Messias, voideltu, niin Daavid oli voideltu. Kuningas Daavid oli voideltu siihen kuninkaan tehtävään ja hänet oli asetettu kuninkaaksi Jumalan säädöksistä, Jumalan tahdon mukaan. Eli sitä mä tarkoitin siinä mielessä, että totta kai tässä on aspekteja tässä salmissa, jotka pätee myös kuningas Daavidin ja muihin uskollisiin Daavidin jälkeläisiin kuninkaisiin. Että he edustivat sitä Jumalan säätämää Jumalan säädöksiä, Jumalan auktoriteettia oli kuninkaana niin kuin, Israelissa ja Jumala hallitsi yli Jumalan kansan oikealla tavalla. Mutta tämä, niin kuin me nähtiin tuossa se apostolien teot luku 4, niin apostolit lainasivat tätä kohtaa ja sitten he sanoivat, että Herodes ja Pontius Pilatus on kapinoineet sinun palvelijasi Herra Jeesusta kohtaan. Hän on se voideltu. Hän on se Messias isolla M-kirjaimella. Se voideltu isolla V:llä. Eli Jumalaa ja hänen Messiastaan kohtaan maailman hallitsijat kapinoivat ja yrittävät saada pois nämä niin sanotut kahleet ja köydet. Mutta tämä kapina on täysin naurettava kapina. Se on naurettava kapina aina, koska se on Jumalaa kohtaan. Ja tähän liittyen, semmoinen sivupointti, mutta liittyen tähän, kun maailman kansat, kun Suomen päättäjät, tai ketä tahansa yksityistasolla tai kansan johtajien tasolla, kun he rupeavat vainoamaan kristittyjä,
todellisia uskovia heidän uskonsa tähden, se on sama kuin he vainoaisivat tätä voideltua Herraa Jeesusta Kristusta. Muistatko, mitä Jeesus sanoi Paavalille, kun Paavali oli vielä, häntä enemmän kutsuttiin niin kuin Sauliksi, sillä vaikka Sauli ja Paavali, nämä kaksi eri nimeä, mitkä hänellä oli. Mutta kun hän oli vielä seurakunnan vainoja ja oli menossa niin kuin tapattamaan kristittyjä ja vainosi kristittyjä. Niin muistatko, mitä Jeesus sanoi? Apostolien teot 9:4, niin Jeesus sanoi Sauli, hän sanoi, Saul, Saul, miksi sinä vainoat? Mitä? Sanokaa, miksi sinä vainoat minun seuraajani? Miksi sinä vainoat kristittyjä? Miksi sinä vainoat? Ei, Jeesus sanoi, miksi sinä vainoat minua? Paavali, Saul, siellä, miten hän vainosi Jeesusta? Miten hän, eihän hän olisi nähnyt Jeesusta ennen. Miten hän vainosi Jeesusta? Miten hän kapinoi Jeesusta kohtaan? Hän kapinoi sillä tavalla, että hän vainosi Jeesuksen omiaan. Tämä on todella rohkaiseva totuus. Tämä on todella mahtava totuus. Ajatella sitä, että kun kristitty kärsii vanhurskauden tähden, kun uskovaa vainotaan, oli se Suomessa, Kiinassa tai missä tahansa, kun häntä vainotaan vanhurskauden tähden, niin se on sama kuin he vainoisi Kristusta ja Kristus pitää huolen omistaan. Ja siinä mielessä jopa se, että kansakunnat, kun he ulkovat vainoamaan uskovia, niin sekin se vaino on loppujen lopuksi naurettava kapina. Pahin, mitä he voi tehdä, niin on tappaa ne kristityt. Ja sitten he ovat Kristuksen kanssa iankaikkisessa kirkkaudessa. Ja Jumala tulee tuomitsemaan jokaisen syntisen, jokaisen kapinoitsijan, jokaisen vainoajan. Saul, Saul, miksi sinä vainoat minua? Miten sitten Jumala vastaa tähän? Miten hän vastaa tähän naurettavaan kapinaan? No hän vastaa siihen niin kuin naurettavaan kapinaan tulisi vastata, nauramalla, koska se on naurettavaa. Voitaisiin sanoa, että tässä on pilkkaava vastaus. On naurettava kapina, niin tulee pilkkaava vastaus. Jae 4. Hän, joka istuu taivaassa, huomaa. Ei vaan joku maanpäällinen hallitsija, joka istuu palatsissaan. Hän, joka istuu taivaassa. Hän, joka on luonut maailmankaikkeuden. Hän, joka istuu taivaassa yli kaiken luomakunnan. Hän istuu siellä. Mitä hän tekee? Juokseeko hän jotenkin paniikissa, että voi voi, kaikki ne yrittää kapinoida mua vastaan. Mitä tapahtuu? Mun täytyy tehdä joku suunnitelma. Onko hän jollain tavalla hätääntynyt? Ei, hän istuu ja hän nauraa. Hän nauraa, koska se on naurettavaa, mitä he tekevät. Hyttyset yrittää kaataa terässeinää. Ja sitten kun hän nauraa, hän sanoo, Herra pilkkaa heitä. Tässä käytetään sanaa Herra, joka on siis ei. Niin kuin Raamattu kansalle on ainut mun mielestä suomenkielisistä käännöksistä, jos se näkee edes vähän tämä ero normaalissa käännöksissä suomenkielisissä on aina Herra samalla tavalla, niin kuin iso H ja pienet, muutamat muut kirjaimet on pieniä, niin on vaikea tietää, että onko tässä kyse Jumalan nimestä, Jahve, vai onko tässä hebreankielinen sana, mikä käännetään Herra, eli niin kuin mestari tai hallitsija Herra. Raamattu kansalle siinä tulee esiin se, että tässä on sana niin kuin Adonai, Herra, siis hallitsija. Ja se viittaa ja muistuttaa siitä, että Jumala on Jahve, se totinen Jumala, mutta tässä se kuvailee sitä, että mikä hän on. Eli vähän niin kuin enemmän hänen tittelinsä. Hän on se hallitsija. Hän on se, joka hallitsee yli kaiken, suvereeni maailman hallitsija. Ja tämä suvereeni maailman hallitsija, mitä hän tekee? Hän pilkkaa heitä. Hän pilkkaa heitä. On oikeanlaista pilkkaa.
Me nähtiin salmissa 1, että autuas mies ei istu pilkkaajien parissa, mutta siinä konteksti oli ihmiset, jotka pilkkaavat Jumalaa ja hänen omiaan. Se on vääränlaista pilkkaa, se on nimenomaan tätä kapinaa, tätä vääränlaista naurettavaa kapinaa. Mutta on oikeanlaista pilkkaa. Ja Elia esimerkiksi on hyvä esimerkki vanhassa testamentissa. Mulla syntyi poika pari viikkoa sitten, hänen nimensä on Elia. Ja toivottavasti hänestä tulee rohkea, uskollinen mies, niin kuin Jumalaa pelkävä mies, niin kuin Elia. Mitä Elia teki Baalin profeettoja vastaan? Hän pilkkasi heitä. Hän pilkkasi. Sitten, okei, katsotaan, kuka on todellinen Jumala. Tehkää te siihen teidän uhrialttari. Ja minä tähän ja odotetaan sitten, katsotaan, vastaako Baal. Ja siinä ne sitten rukoili ja teki sitä. Ja mitä Elia teki? Hän pilkkasi, että missä on Baal, onko hän lähtenyt lomalle ja näin. On oikein tietyissä tilanteissa pilkata jumalattomien naurettavaa kapinaa ja jumalattomuutta. Ja Jumala itse jopa pilkkaa jumalattomuutta. Hän nauraa ja pilkkaa heitä, koska se on naurettavaa. Se on aina naurettavaa. Vaikka se siinä hetkessä ei vaikuta niin kuin se ihmisnäkökulmasta, jopa uskovia, ajatellaan niitä alkuseurakunta apostolien teossa ja näin, heillä oli todellista vainoa ja vaikeutta, niin ihmismittakaavassa, ihmisten silmässä, niin suuret hallitsijat ja vainot heitä kohtaan, niin se oli pelottavaa. Mutta he muistuttivat itseään tästä totuudesta ja niin tulisi olla meidänkin laita. Jos me näemme, jos me joudumme kärsimään Kristuksen tähden, vanhurskauden tähden, niin se on muistuttaa, että itse asiassa loppujen lopussa se, mitä he tekevät meitä kohtaan, se, mitä he yrittävät Jumalaa ja hänen voideltuaan vastaan, se on naurettavaa, se on naurettavaa. Mutta miten se jatkuu? Mitä Jumala sitten tekee tämän jälkeen? Hän nauraa, hän pilkkaa heitä, mutta sitten nähdään hänen vielä niin kuin se, enemmän vastaus tähän heidän kapinaan. Hän puhuu näille kuninkaille, näille ruhtinaille ja hän muistuttaa heitä ja hän sanoo heille, että on vain yksi todellinen kuningas. On yksi todellinen hallitsija ja hän on Jumalan asettama ja hän tulee hallitsemaan rautaisella valtikalla. Jae 5 lukee, silloin, tässä Jumala puhuu heille vihassaan, Jumalan viha syntiä kohtaan, vääryyttä kohtaan. Silloin hän puhuu heille vihassaan, kauhistuttaa heitä kiivaudessaan. Ja mitä hän sanoo? Jae 6. Minä olen asettanut kuninkaani Sioniin, pyhälle vuorelleni. Ja kuningas David oli varjo, toimi niin kuin varjokuvana tälle tulevalle kuninkaalle ja muutkin Israelin uskolliset kuninkaat. He olivat Jumalan asettamia kuninkaita Sionissa ja Jumalan pyhälle vuorelleni. Tämä Jumalan erottama paikka hänen palvelukselleen, Jumalan palvelukselleen Sioniin, että on totta, että David ja muut oli myös asetettu Jumalan tarkoituksen mukaan, mutta niin kuin tullaan näkemään tässä nämä, miten tätä kuvataan, heidän hallintavaltaansa ja auktoriteettiin, niin tämä on paljon suurempi kuin David tai kukaan muu. Tämä on se suuri lopullinen Messias, Davidin pojan poika. Mutta Jumala on asettanut hänet. Ja sitten jae 7 sanoo, tahdon ilmoittaa, mitä Herra on säätänyt. Mitä Jahve on säätänyt, mitä hän on määrännyt. Tässä on Jumalan ikuinen säädös. Hän sanoi minulle, sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin. Tätä jaetta, tässä on jossain määrin niin kuin ehkä vaikein kohta, ihan täysin kaikki ymmärtää tästä. Samaan aikaan tämä on eniten siteeratuin kohta Uudessa testamentissa.
sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin. Mistä tässä oikein puhutaan? No, katsotaan muutamia kohtia Uudessa testamentissa, niin se toivottavasti auttaa meitä vähän ymmärtämään. Matteuksen evankeliumi luku 3, jae 17. 3, 17. Tässä on Jeesuksen kaste. Jeesus meni kasteelle. Johannes kastoi ja kastoi hänet. Mä luen tuosta jakeesta 16. Kun Jeesus oli kastettu, hän nousi heti vedestä. Samassa taivaat aukenivat ja Jeesus näki Jumalan hengen laskeutuvan hänen päälleen kuin kyyhkynen. Ja sitten jae 17. Ja taivaasta kuului ääni, joka sanoi: tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Eli tässä just tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Eli Jeesuksen kasteessa Jumala, Isä Jumala taivaasta puhui ja todisti ja siteeraa osaa tätä salmi kakkosesta ja niin kuin näyttää, että tämä on se, hän on se poika, hän on se luvattu käärmeen pään murskaaja, niin kuin ensimmäisessä Mooseksen kirjasta asti. Hän on se luvattu Messias. Hän on minun rakas poikani. No, missä muissa kohdissa? Eli Jeesuksen kasteessa tätä siteerata. Sitten myöhemmin Matteuksen evankeliumin luku 17, jae 5. 17, jae 5. Tässä on Jeesuksen kirkastuminen, kun niin kuin puhuttiin aikaisemmin Eeliasta ja Mooseksesta. Mooses ja Eelia tulee Jeesuksen kanssa sinne ja tapahtuu tämä kirkastuminen. Ja sitten jakeessa 5. Hänen vielä puhuessaan heidät peitti valoisa pilvi ja pilvestä kuului ääni: tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt, kuulkaa häntä. Kuulkaa, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Samalla tavalla taas siterta. Ja tässäkin taas, miksi Jumala puhuu taivaasta ja pilvestä kuuluu ääni? Tässä on, että niin kuin vastaavalla tavalla, kun ajatellaan, että niin kuin kuningas valtakunnassa, tai esimerkiksi David tai muut, joku kuningas, kun hänet kruunattiin, niin siinä tilaisuudessa niin kuin todettiin, että hän on nyt kuningas, hänet on kruunattu kuninkaaksi. Tai oli se sitten Amerikan vaalit, mitä on tällä hetkellä jossain vaiheessa, joku noista kandidaateista todetaan, että virallisesti tämä on nyt se presidentti, ja se nyt se on niin kuin virallista. Niin Jeesuksen palvelustyön aikana ja hänen kasteessaan, ja tässä kirkastumisessa ja se muuten, niin Jumala puhuu ja todistaa, niin kuin, että hän on se, hän on se. Sinä olet minun poikani. Ja tänä, sitten tuo salmi sanoo, tänä päivänä minä sinut synnytin. Ja tuo on se vaikein kohta ymmärtää. Mutta uskon, että osa tärkeä, miten ymmärtää se, että mitä tarkoittaa tällä synnyttämisellä tänä päivänä, niin uskon, että se viittaa just tietyllä tavalla siihen, että tiettynä päivänä, kun kuningas kruunattiin, niin tietyllä tavalla tässä on se idea, että Jeesus siinä tietyssä tilanteessa, hänen kasteessaan, hänen kirkastumisessaan, läpi hänen palvelustehtävänsä, niin siinä tietyssä tilanteessa Jumala vahvisti sen, että kuka hän on ja että hän on se luvattu, hän on Jumalan poika ja että heidän tulee kuunnella heitä. Ja se painottaa sitä tilannetta tänä päivänä. Mutta katsotaan sitä vielä vähän enemmän tässä. Mutta eli näissä kahdessa kohdassa Matteuksen evankeliumissa sitten on muita kohtia myös apostolien teoissa, mainitsen vaan lyhyesti. Apostolien teot 13:33, siinä puhutaan, kuinka siteerataan tätä Jeesuksen ylösnousemukseen liittyen. Sitten hebrealaiskirja 1 ja 5, niin siinä siteerataan tätä salmi kakkosta myös liittyen siihen, kuinka Jeesus on Jumala, Jeesuksen jumaluuden todisteena. Ja sitten on vielä muutama kohta ilmestyskirjassa, ei juuri tähän, mutta liittyen tuohon myöhemmin jakeessa 9 salmissa 2. Mutta takaisin salmien kirjan siihen salmiin 2, niin miten tulisi ymmärtää tämä
että sinä olet minun poikani ja tänä päivänä minä sinut synnytin. No ensinnäkin, mitä tarkoittaa, että joku on jonkun poika? Mitä tarkoittaa, että tässä täällä seurakunnassa toisessa huoneessa mulla on 4 poikaa? Ne on mun poikia. Mitä se tarkoittaa, että ne on mun poikia? No se pääpointti, selkein pointti siinä on, että koska minä olen ihminen, he ovat ihmisiä. He ovat minun poikiani. He eivät ole eläimiä, he eivät ole kasveja, he eivät ole jotain enkeleitä tai mitään muuta. He ovat ihmisiä. Minä olen ihminen. Minun isäni oli ihminen. Ja näin poispäin. Aina Aatamiin asti. Minun poikani, jonka jos minä synnytän, tietysti isä ei synnytä, mutta se on niin kuin minun lapseni, niin hän on niin kuin minä monella tavalla. Ja varsinkin, kun tietysti, jos on vielä poikalapsi, niin se poika monella tavalla niin kuin jopa näyttää niin kuin isältä ja oppii isän tavoilla ja kaikilla tavalla. Mutta se pääidea, että kun on isä ja poika, niin he ovat samaa. He edustavat samaa. He ovat pohjimmiltaan samaa. Ja minun poikani ovat vajavaisia, syntisiä, langenneita ihmisiä, niin kuin minä olen vajavainen, syntinen, langennut ihminen. Mutta miten sitten, kun Herra, Jahve, maailmankaikkeuden luoja, joka on aina ollut, jota ei ole luotu, miten kun hänellä on poika? Kun hän on Jumala, kun Jumalalla on poika, niin mitä se poika on? Hän on Jumala. Hän on sama. Ja tämä, niin kuin, me ei tietysti voida täysin tätä mitenkään ymmärtää, mutta se on sitä, että se, että Jeesus on Jumalan poika niin kuin isolla P:llä, niin kuin tässäkin Raamattu kanssa isolla P:llä, että tämä on uniikki poika. Ei vaan niin kuin, että mekin ollaan Jumalan lapsia niin kuin yleisellä tasolla ja näin, ja Jumalan poikia tai tyttäriä yleisellä tasolla, mutta hän oikeasti on se ainutlaatuinen poika. Niin hän on samaa kuin isä. Isä on aina ollut, isä ei ole ikinä tullut olemaan, hän on aina ollut ja poika on aina ollut. Ja me emme voi tätä ymmärtää. Me emme, niin kuin, no yksinkertaisesti me emme myös voi sitä ymmärtää, että Jumala on aina ollut. Puhumattakaan sitten tässä liittyen niin kuin hänen poikaansa. Mutta Jeesus on aina ollut, hän ei ikinä tullut olemaan. Hän tuli tietysti ajassa ihmiseksi, hän otti ihmisyyden päällensä noin 2000 vuotta sitten, mutta Jeesus on aina ollut. Hän on aina ollut isä Jumalan poika. Aina. Aina. Ja tämä on semmoinen mysteeri, niin kuin Spurgeonkin kommentoi tähän, niin kuin loppujen lopuksi hän sanoi, että tietyt asiat me voidaan tästä ymmärtää, mutta loppujen lopuksi meidän täytyy olla varovaisia, ettei me väärällä tavalla väännetä tätä suuntaan tai toiseen. Ja tietyllä tavalla tämä, että Jumala, että tämä voideltu Jeesus on isän poika, niin meidän täytyy vaan, sen täytyy johdattaa meidät ylistykseen Jumalaa kohtaan ja nöyrtymiseen hänen edessään ja tajuta, että emme me edes todella täysin voi ymmärtää tätä. Mutta me tiedämme, että hän on se totinen. Hän on se totinen hallitsija, se todellinen kuningas. Ja hän on aina ollut. Silti ajassa Jumala todisti, niin kuin nähtiin hänen kasteessaan, kirkastumisessa, jopa ylösnousemuksessa, että tämä on minun poikani. Mutta hän on aina ollut. Eli tämä on niin kuin symbolista kieltä, tämä synnyttäminen ja näin. Ja se pääpointti on nimenomaan se, että poika on samaa kuin isä. Poika on Jumala, koska isä on Jumala. Ja me uskomme kristittyinä syystäkin, koska Raamattu opettaa, me uskomme kolminaisuusoppiin. On ainoastaan yksi totinen Jumala, on 3 eri persoonaa, isä, poika ja pyhä henki. Se on lopulta mysteeri, jota me emme voi täysin ymmärtää. Mutta mitä Herra, mitä Jahve sanoo
Messiaalle. Mitä hän sanoo tälle voidelta? Mitä hän sanoo pojalle? Hän sanoo jakeessa 8. Pyydä minulta, niin minä annan kansat perinnöksesi ja maan ääret omiksesi. Pyydä minulta, niin minä annan kansat perinnöksesi ja maan ääret omiksesi. Nämä kaikki kansojen kuninkaat, ruhtinaat yrittävät kapinoida Herraa ja hänen voideltuaan vastaan. Isä Jumala sanoo tässä, että minä tulen antamaan pojalleni perinnöksi maan ääret hänen omikseen. Tässä on niin kuin yksi yhteyttä. Tapahtuiko Daavidille näin? Tapahtuiko jollekin muulle? Saiko he kaikki kansat perinnöksi ja maan ääret omikseen? Ei. Tämä tulee ainoastaan toteutumaan Herrassa Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja itse asiassa ilmestyskirja, Raamatun viimeinen kirja, niin nopeasti haluan lukea muutaman jakeen. Siitä ilmestyskirja jäi luku 7, jae 9 ja 10, lukee näin. Tämän jälkeen minä näin suuren joukon ihmisiä, joita ei kukaan voinut laskea. Huomaa, kaikista kansan heimoista, sukukunnista, kansakunnista ja kielistä. He seisoivat valtaistuimen edessä ja karitsan edessä yllään pitkät valkeat vaatteet ja käsissään palmun oksat. Ja huusivat voimakkaalla äänellä, pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka istuu valtaistuimella. Ja karitsalta. Suuri joukko, jota ei kukaan voi, siis enemmän kuin hiekkaa rannalla. Ja nämä ovat kaikista kansanheimoista, sukukunnista, kaikista eri kielistä. Nämä ovat niitä, kun puhutaan kansat, jotka on perinnöksi ja maan ääret omiksi. Kristus on lunastanut kaikista eri kansanheimoista, sukukunnista, kansakunnista ja kielistä itselleen oman kansansa. Ja jossain määrin me nähdään, nähdään jopa käytännössä melkein joka sunnuntai täällä jopa meidän omassa seurakunnassamme englanninkielisessä kokouksessa, kun katsot ympärille ja huomaat, että hei, täällähän on vähän ihmisiä sieltä sun täältä, eri maista, eri tilanteista ja kulttuureista ja näin. Se on vähän esimakua sille, mitä tulee olemaan taivaassa, uudessa maassa ja uudessa taivaassa, kun eri kansakunnista kaikki yhdessä, koska Kristus on lunastanut heidät. Toinen paikka liittyen tähän, haluan lukea Salmin kirja 100. Salmi 110. Joka on toinen todella, jos mä nyt oikein muistan, salmi 110 on kaikista eniten siteeratuin salmi Uudessa testamentissa. Toinen tämmöinen profeetallinen, messiaaninen salmi. Salmi 110 lukee näin, Daavidin salmi, Herra sanoi minun herralleni. Ja tässä Jahve sanoi minun herralleni. Istu minun oikealle puolelleni, kunnes minä panen vihollisesi sinun jalkojesi aistinlaudaksi. Jeesus tällä hetkellä istuu Isä Jumalan oikealla puolella. Ja Isä Jumalan sanoi, että istu minun oikealla puolella, kunnes minä panen vihollisesi sinun jalkojesi aistinlaudaksi. Tällä hetkellä kansakunnat vielä kapinoivat, punovat juoniaan. Tällä hetkellä saatana vielä menee niin kuin ärjivää jalopeura ja yrittää saada pahaa ja vääryyttä ja pimentää ihmisten silmät ja kaikella tavalla tehdä kaikkea vääryyttä saada aikaiseksi. Tällä hetkellä sitä vielä tapahtuu, mutta Jeesus odottaa sitä hetkeä, että hänen vihollisensa laitetaan hänen aistin laudaksi. Se tulee tapahtumaan. Tällä hetkellä me nähdään, oli se omassa maassamme tai ympäri maailmaa, me nähdään tätä naurettavaa kapinaa, mutta me tiedetään, että se naurettava kapina tulee loppumaan. Ja jae 12, salmi 110. Herra ojentaa sinun voimasi valtikan Sionista.
Me tiedetään, että tämä hallitsija, Jeesus Kristus, hän tulee hallitsemaan, hän tulee takaisin, hän tulee hallitsemaan Sionista, eli Israelissa, Jerusalemista, hän tulee hallitsemaan, hallitse vihollistesi keskellä. Sinun kansasi on altis voimasi päivänä, pyhässä kauneudessa kuin kasteen aamuruskon kohdusta olen sinut synnyttänyt. Herra on vannonut eikä muuta mieltään. Sinä olet pappi ikuisesti Melkidesekin järjestyksen mukaan. Herra on sinun oikealla puolellasi. Hän murskaa kuninkaat vihansa päivänä. Hän tuomitsee kansojen keskuudessa. Maa on täynnä ruumiita. Hän murskaa päitä laajalti maan päällä. Hän juo purosta tien varrelta. Sen tähden hän kohottaa päänsä. Tässä nyt ei, en saarnaa tätä salmia tällä hetkellä, mutta en kaikkea voi tässä selittää tässä tilanteessa, mutta tämä puhuu Jeesuksen Kristuksen tulevasta valtakunnasta, kun hän tulee ja hallitsee. Jeesus Kristus tuli ensimmäisessä tulemisessaan. Miten hän tuli? Voidaan sana kiteyttää. Hän tuli kuin kärsivä karitsa. Hän tuli kuin nöyrä, kärsivä karitsa ja antoi elämänsä lunnaina hänen omiensa puolesta. Jokainen, joka tulee kääntymään ja uskomaan häneen. Hän maksoi synnin velan ja hän nousi kuolleista, nousi taivaaseen 40 päivää jälkeen. Ja enkelit sanoivat, että samalla tavalla kuin hän meni ylös, hän tulee takaisin. Kun hän tulee tulevaisuudessa takaisin, hän tulee takaisin niin kuin voittoisa Juudan leijona. Hän tuli ensimmäisen kerran niin kuin kärsivä karitsa, niin kuin Jesaja 53 meille on profetoinut ja monet muut kohdat. Ja kun hän tulee uudestaan, hän tulee niin kuin voittoisa Juudan leijona, niin kuin voittoisa kuningasten kuningas. Ja Salmi 110 kuvailee sitä, hänen, kun hän tulee hallitsemaan vihollistensa keskellä. Ja samalla tavalla myös Salmi 2 kuvailee sitä. Ja palatakseen Salmi 2, niin isä sanoo tässä, pyydä minulta, niin minä annan kansat perinnöksesi ja maan ääret omiksesi. Tämä tulee tapahtumaan, niin kuin luin tuosta ilmestyskirjan kohdasta, kaikista kansoista Kristuksen omia. Sitten miten jae 9, salmissa 2. Rautaisella valtikalla sinä ne murskaat, särjet kuin saviastian. Vastaavanlaista kielenkäyttöä kuin tuossa salmi 110, se, että kun hallitsee kaikkien kansojen yli. Rautaisella valtikalla. Kuninkaalla on se valtikka. Ennen vanha ainakin. Nykyään nyt paljon kuninkaita ei enää ole, mutta jos on, niin ehkä niillä olisi valtikoita. Mutta kuninkaalla yleensä tietysti valtikka, usein se oli jopa kullasta ja kaikkea svaragdeja ja mitä muuta ja mahtava tämmöinen niin kuin näin. Miksi sitä kutsutaan rautaiseksi valtikaksi? No, rauta on vahvempaa kuin kulta. Vaikka kulta olisi arvokkaampaa, mutta kulta taipuu. Jos sulla on niin joku jos olisi, tuskin kenelläkään on, mutta sanotaan vaikka kultainen pesäpallomaila ja sä lyöt sille, niin se taipuu paljon helpommin kuin jos olisi rautainen pesäpallomaila. Raudassa on enemmän vahvuutta ja voimaa ja tässä se just se idea on siitä Jumalan voimasta, Messiaan, valtakunnan voimasta. Hän tulee murskaamaan vihollisensa. Hän murskaa ne ja hän särkee ne kuin saviastia. Ilmeisesti joissain Egyptissä, muinaisessa Egyptissä, niin jollain hallitsijoilla oli sellainen tapa, että jos he hallitsi yli monen eri niin kuin, paikkakuntien kaupunkia ja eri muita, niin heillä oli ilmeisesti jossain omassa niin kuin, temppeliosiossaan niin kuin, saviruukkuja jokaiselle, vaikka oliko se nyt kaupungille tai tietylle osa-alueelle, joka niin kuin, symbolisoi sitä heidän valtansa suuruutta. Sitten jossain tilanteissa, kun jos se egyptiläinen hallitsija, vaikka että siellä on kapina siellä jossain kylässä tai kaupungissa ja ne täytyy tuhota, heidän kapinansa tähän, niin hän voi niin kuin symbolisesti ottaa sieltä yhden niistä sen saviruukun, joka symbolisoi sitä tiettyä kaupunkia tai kylää ja niin kuin rikkoa sen ja että näin tapahtuu teille, koska te olette kapinoja. Ilmeisesti tällaista oli Egypti. Mutta tässä se kysymys on, tässä käytetään sitä samanlaista kuva kieltä, mutta tässä on Jumala, joka tulee murskaamaan nämä kaikki kansakuntien ruhtinaat ja kuninkaat, jotka käyvät tätä naurettavaa kapinaa häntä kohtaan. Miten vaikeaa on murskata saviastia?
ei ole vaikeaa. Itse asiassa se on vähän liian helppoa, koska usein tuskin meistä ehkä kukaan tahallaan mitään saviastia, mutta vahingossa tiputat lattialle ja prum, se on rikki. Monta eri palaa saviasti heti. Puhumattakaan sitten, jos sulla on rautainen valtikka ja sä murskaat sen, se on niin kuin tuhannessa palassa. Tämä kuvailee Messiaan valtakunnan voimaa. Kaikki maailman hallitsijat, kaikki maailman kansakunnat, kaikki Jeesuksen Kristuksen viholliset ovat kuin hyttysiä terässeinää kohtaan. Ne ovat kuin saviastioita rautasta valtikkaa kohtaan. Ne tuhoutuvat. Rautasesta valtikasta haluan lukea vielä yhden kohdan Raamatun viimeisestä kirjasta, ilmestyskirjasta. Ilmestyskirja luku 19. Viimeinen kohta Raamatussa, missä siteerataan, missä viitataan tähän psalmi 2. Ilmestyskirja 19, jakeesta 11. Tässä kuvataan Jeesusta Kristusta, kun hän tulee niin kuin Juudan leijon, voittoissa Juudan leijon. Ilmestyskirja 19 ja 11. Minä näin taivaan avoinna valkoisen hevosen, jonka selässä oli istuja. Hänen nimensä on uskollinen ja totuudellinen. Ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaasti. Hänen silmänsä olivat kuin tulen liekki. Hänen päässään oli monta kruunua ja häneen oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Hän oli pukeutunut vereen kastettuun viittaan ja hänen nimensä on Jumalan sana. Häntä seurasivat valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot pukeutuneena valkoiseen, puhtaaseen, pellava vaatteeseen. Hänen suustaan lähtee terävä miekka, jotta hän löisi sillä kansoja. Hän paimentaa heitä rautaisella sauvalla ja polkee Jumalan kaikkivaltiaan vihan kiivauden viinikuurnan. Hänellä on viitassaan ja kupeellaan kirjoitettuna nimi: kuninkaiden kuningas ja herrojen herra. Tämä on Jeesus Kristus. Tämä on meidän Herramme Jeesus Kristus. Tämä on se voideltu, josta puhutaan psalmissa 2. Tämä on se poika, josta puhutaan psalmissa 2. Tämä on Jeesus Kristus. Harvemmin me kuullaan puhuttavan, harvemmin me itse ehkä muistetaan edes jopa kristittyinä tällaisia kuvauksia Jeesuksesta. Jeesus ei ollut vain joku, no Jeesus ei ikinä ollut vain joku naisellinen, pitkätukkainen hippi, joka vaan lausui jotain mukavia lauseita. Hän ei ikinä ollut semmoinen. Mutta hän tulee tulemaan tulevaisuudessa niin kuin voittoisa Juudan leijona. Tämä on peljättävä kuva. Ja nämä kuninkaat, hallitsijat ja kaikki, jotka ovat seuranneet heidän kapinaansa, heidät tullaan tuhoamaan. Mutta onko toivoa? Onko toivoa kansakunnan kuninkaille? Onko toivoa kansojen ruhtinaille? Onko toivoa kaikille niille, jotka seuraavat heidän johtoaan? On toivoa. Ja tähän loppuu psalmi 2. Se loppuu jakeella 10-11. Tässä tulee kutsu kääntymykseen. Me ollaan nähty naurettava kapina, me ollaan nähty Jumalan pilkkaava vastaus, me ollaan nähty Jumalan kuvaus todellisesta kuninkaasta. Ja tässä se loppuu tällä kutsulla kääntymykseen. Jae 10 psalmissa 2. Tulkaa siis järkiinne kuninkaat, ottakaa nuhteesta opiksenne maan tuomarit. Palvelkaa
Herraa hänen pelossaan, iloitkaa ja vaviskaa. Suudelkaa poikaa, ettei hän vihastuisi. Ettekä te suistuisi tieltä, sillä hänen vihansa syttyy äkkiä. Anteeksi. Kurkkua kuivaa. Suudelkaa poikaa, ettei hän vihastuisi. Anteeksi. Ikävä yskiä varsinkin tämmöisenä korona-aikana. Liikaa puhumista. Tämä salmi loppuu siis tähän kutsulla kääntymykseen. Tulkaa järkiin, tehkää parannus. Olkaa viisaita. Lopettakaa naurettava kapina. Miten heidän tulisi lopettaa tämä naurettava kapina? Heidän tulisi, niin kuin jae 11 sanoo, palvelkaa Herraa. Alistukaa vapaaehtoisesti ja ilolla niihin kahleisiin, niihin köytiin, niin mitä he ennen kutsuivat kahleisiin ja köysiin. Kristitty ilolla seuraa Jeesusta Kristusta ja on Jeesuksen orja. On mitä mahtavin asia olla kahlittuna Jumalan auktoriteettiin. On mitä mahtavin asia kuulua ja olla Jeesuksen Kristuksen orja. Siinä on todellinen vapaus, todellinen ilo. Palvelkaa Herraa hänen pelossaan, iloitkaa ja vaviskaa. Tuossa lyhyessä jakeessa, jae 11, niin hyvin kiteytettynä yleensäkin kristityn elämä, tai miten meidän tulisi ajatella Jumalaa. Siinä on ilo ja vapiseminen. Iloitkaa ja vaviskaa. Ei semmoista pinnallista iloa, joka ei oikeasti pitämistä, vaan hahaha, kaikki on vaan kivaa. Ei, mutta todellista iloa ja samaan aikaan todellinen niin kuin totisuus tai niin kuin vapiseminen ja Jumalan pelko. Iloa Jumalan pelossa. Sitä on todellinen Jumalan palvelus. Eli tämä on se käsky, tämä on se kutsu jokaiselle hallitsijalle, tämä on se kutsu Suomen hallitsijalle tänään, tämä on se kutsu jokaiselle suomalaiselle, tämä on se kutsu jokaiselle ihmiselle läpi planeetan. Jos sinä et vielä ole nöyrtynyt Jumalan edessä, jos et ole vielä tullut järkiisi, ottanut opiksisi Jumalan nuhteesta, Jumalan käskyistä. Jos et vielä ole nöyrtynyt hänen edestään, nyt on aika polvistua. Nyt on aika polvistua hänen eteen. Ja sitä tuo jae 12, kun ajattelee, me ajatellaan suudelkaa poikaa, niin ajatellaan, mitä ihminen suutelemista. Me ajatellaan sitä heti niin kuin eroottisessa tavassa ja niin kuin näin, mistä tässä on kysymys. Mennään niin kuin suutelemaan poikaa. Sillä tavalla suudella, kuin kuningas istuu valtaistuimellaan ja toinen kuningas, joka tämä kuningas on nyt päihittänyt tai nöyrtynyt, tai tämä toinen kuningas tulee vapaaehtoisesti ja nöyrtyy suuremman kuninkaan auktoriteetin alle. Mitä hän tekee? Hän tulee hänen eteensä, hän tulee polvillaan, kysyy lupaa ja hän tulee. Ja hän niin kuin merkkinä hänen nöyrtymisestään, merkkinä hänen alamaisuudestaan, että hän alistuu tämän korkeamman hallitsijan auktoriteettiin. Mitä hän tekee? Hän suutelee tämän hallitsijan niin kuin kenkiä tai jalkalauta tai jotain, mutta jollain tavalla se on merkkinä siitä, että hän nöyrtyy. Hän nöyrtyy. Tästä on kyse. Nöyrtyä Jumalan edessä. Suudelkaa poikaa, ettei hän vihastuisi, ettekä te suistuisi tieltä, sillä hänen vihansa syttyy äkkiä.
hänen vihansa syttyy äkkiä. Ja filippiläiskirje muistuttaa meitä siitä, filippiläiskirje luku 2, jakeet 8-9 puhuu siitä, että on tulossa päivä, jona jokainen polvi tulee notkistumaan, jokainen suu tulee tunnustamaan, että Jeesus Kristus on Herra. Hän on se hallitsija. Hän on Jumala. Jokainen suu, jokainen polvi tulee notkistumaan. Mutta ikävä kyllä silloin se tulee olemaan suurimmalle osalle, tai se on liian myöhäistä. Kysymys on siitä, että nyt ilolla vapaaehtoisesti nöyrtyä hänen edessään. Ja siksi tämä psalmi loppuu sanalla, autuaita ovat kaikki, jotka häneen turvaavat. He, jotka etsivät turvansa hänessä. Ja tässä me nähdään, kuinka psalmi 1 ja 2 muodostavat tämmöisen kokonaisuuden, tämmöisen johdannon koko psalmien kirjaan. Psalmi 1 alkoi jakeella 1, autua se mies. Ja sitten selittää, miltä on autuas elämä, autuas se mies. Psalmi 2 loppuu sanolla, autuaita ovat kaikki, jotka häneen turvaavat. Häneen turvaavat. Tämä sanoma on totta tänään, niin kuin se oli silloin, ja on totta siihen asti, kun Jumala antaa meille mahdollisuuden kääntyä hänen puoleen. Tämä on se evankeliumin hyvä uutinen. Jokainen, joka kääntyy häneen, etsii turvan hänessä, saa syntinsä anteeksi annon ja iankaikkisen elämän. Rukoillaan. Herra, kiitos, että sinä olet Jumala. Kiitos, että sinä hallitset. Kiitos, että me voimme rohkein mielin ja ilolla, vaikka näemme ympärillämme vääryyttä tapahtumaa ja hallitsijoiden ja eri ihmisten tekemän vääryyttä ja jopa vainoavan kristittyjä. Me voimme silti ilolla olla luottavaisin mielin ja me voimme nähdä tämän kaiken maailman jumalattoman kapinan. Me voimme nähdä sen naurettavuuden. Me voimme nähdä, kuinka loppujen lopuksi se on täysin naurettavaa. Se on täysin säälittävää, koska he yrittävät kapinoida sinua kohtaan. Auta meitä olemaan rohkeita. Auta meitä muistamaan, että me kuulumme sinulle uskossa Jeesuksen Kristukseen. Ja me odotamme sitä päivää, kun hän tulee ja hän päittää kaikki vihollisensa ja hän asettaa valtakuntansa ja hän hallitsee. Odotamme ilolla sitä päivää, Herra. Tätä rukoilemme Jeesuksen nimessä. Amen. Amen.